Onko tämä niinku uusi yhteistyökumppani Teräsmyynti? Joo. Joo. Metallitarvikkeet toimitti Teräsmyynti nyt uuteen autoon ja Joo. katsotaan mitä muuta keksitään. Mutta ainakin näin alkuun sieltä tuli niinku periaatteessa kaikki metallitarpeet. Noniin. Tuli Teräsmyynnin kautta. Että... Kyllä. Se on ihan hyvä. Tähän hieman menee tuota peltiä. Joo, sitä menee. Menee putkea ja menee paljon kaikki. Joo. Mut sullahan täällä ei lattiat ja... Joo, mä siihen tein. Mä aloitin. Eka mä tein tonne eteen nuo runkopalakit koulussa kanttikoneella ja sitten laitettiin ne ja sitten korjattiin tuolta eestä tuo valoseinä. Joo. Vaihdettiin ja sitten korjattiin nuo pyörän kotelot ja sitten mä tein koulussa nuo helmatkin kanttikoneella. Edelliseen mä tein, silloin Impiin tehtiin ihan putkesta, mutta nyt mä tein siihen ihan kanttikoneella. Kyllä. Kanttikoneella helmat suorasta pellistä ja sitten tehtiin, sitten tehtiin lattiat ja sitten tonne pohjaan tehtiin pulmarausta semmonen ristikko ja sitten mä jo aloitin vähän tonne taakse noita runkopalakkeja hahmottelemaan mutta ne nyt on vaan siellä niinku täpissä, kun seuraavaksi aletaan varmaan sitten isontaa nuo pyöränkotelot. Ja nehän tulee sitten vähän eteenpäin ja sitä vanhoista nyt ei jää kuin muisto, että... Reikäjuusto. Niin. Reikäjuustoa näyttää olevan aika hyvin. Niin ne vaihtuu nyt oikeastaan sitten kokonaan. Että... Niin sitten saa ne runkopalkitkin kunnolla kiinni vasta. Että nyt on... Nekin joutui vaihtaa. Ne oli niin huonot. Että... Kyllä. Tuttua puuhaa tää. Tuttua puuhaa, peltihommia. Niin, kyllä. Ruostekorjauksia nyt alkuun. Sitten kun saisi pyöränkotelot isonnettua, niin sitten olisi varmaan... No jossain vaiheessa täytyy se tunneli siihen vaihtaa. Mä tein siihen jo koulussa, kanttasi periaatteessa uuden tunneli. Joo. Senkin tein. Se on hyllyssä. Ottaa ne pellit. Jossain vaiheessa se vaihtaa ja... Sitten varmaan aletaan istuttaa varmaan salettavaa laatikkoa ja etupäätä mallaamaan. Saa kaikki kohdallaan sitä myötä sitten. Joo, tässä vaiheessa niin nämä liinat on ilmeisen olennainen osa. Joo, se meinas vähän karata omiin suuntiin. Joo. Nurkat, kun päästi se helma, mitä oli jäljellä, niin pois. Joo. Sitten kun laittoi uuden, niin ei vittu, en mä tää ovi ollenkaan kiinni. 5 senttiä rakoa, niin joutui sitten vetämään liinalla vähän nurkkia takaisinpäin. Niin aivan, kyllä. Niin sai saumat osumaan sitten kohdalle. Joo. Kyllä, mutta niin silleen tämähän on nyt edennyt taas hyvää mallia. Joo, on. Kyllä. Joo, ei nyt tässä pari päivää kun vehty lonkkaa ja odoteltu, että kuvausryhmä saapuisi. Niin. Kuvausryhmä yksin tuli. Joo, kukaan muu ei tähän aikaan päivästä oikein ehtinyt mukaan, mutta itse tuli. Joo, tuossa katselin, että pihassa on tämmönen Corolla, on vähän ottanut kipiää. Joo. Sekin varmaan pitäisi joskus tehdä. Joo, se oli ilmeisesti osunut aika reippaasti johonkin. Joo, Pieksämäellä tuli silloin syksyllä vähän tälliin. Joo. Se on. Kyllä. Jotenkin kummasti, kun on tehnyt pari uutta autoa, nykyään tekee vaan uusia mielellään. Niin. Noihin vanhoihin koskisi ollenkaan. Kyllä. Oon mä nyt koittanut tuota Viiattia toistakin tehdä tuossa sivussa. Niin, Sille nyt piti mennä syksyllä, mutta taisi tää meidän syksy mennä.
Mutta tainnut mennä muillakin välillä vähän ohi. Joo, kyllä ne vähän tahtoo olla, että aikataulut vähän venyviä. Niin. Mutta jos se nyt vaikka saisi sitten tehtyä silleen, että se saisi talven odottaa ja pääsi sitten keväällä heti ajaa reeniä. Kyllä. Saisi vähän tuntumaa tämmöiseen koriin. Kyllä. Mut niin, olikos tässä niinkö ajatusta, oli sitten varmaan sitä tekniikasta puhetta, niin sille alustavaa suunnitelmaa? Joo, no laatikko nyt on kysymysmerkki, että jotain pitäisi keksiä. Ei sinne varmaan viitti mitään nurkkapuolikasta laittaa. Jotain olisi varmaan keksittävää. Siihen, jos löytyisi yhteistyökumppania, niin olisi kyllä jees. Laatikko on vielä vähän auki ja no moottorivaihtoehtoja nyt on useampi. Joo. Koitetaan joku kasata. Mieluusti aikaisemmin kuin viikkoa ennen kisoja. Että niin. ei tulisi niin kiire. Niin. Mutta se nyt on vähän auki, että ladataanko 1 vai 2 nokkaa. Joo. Kyllä se on niin kuin viime vuonna nähtiin, että aika olennainen osa sitä pärjäämistä kisoissa. On se. Kyllä siellä. On se kori oltava toimiva, mutta on se tekniikkakin oltava hyvä, että ei se auta. Joo. Ei se auta, mutta nyt ei varmaan tai ei tehdä nyt ihan uutta moottoria, mutta ei ole mitään valaamistakaan laittaa tonne auki käytettävä ja katsotaan sitten laitetaanko niitä ristiin rastiin tavaroita vai mennäänkö jollain tietyllä kokoonpanolla mikä on jo, mutta joka tapauksessa moottori on auki. Että. Kyllä. Mutta palatakseen siihen impiin vielä, että se oli asfalttialusta ja tässä nyt on maa-alusta, niin onko niissä semmoisia rakennusvaiheessa semmoisia eroavaisuuksia, muuta kuin se alusta tietenkin, mutta sillä tavalla, että mitä pitää ottaa huomioon siinä? No impistähän tehtiin tosi matala, että tulee siinä nyt vähän se ero lähinnä niinku tolppakoteloiden ja kaikkien tavaroiden istuttaminen, niin vähän korkeuseroja on. Joo. Ja on se sitten tavallaan paljon löysempi se alusta nyt tavallaan hiekalle. Mutta siinä ei ole semmoista tietenkin rakenne-eroja on, mutta se, että sillä tavalla, että se ei ole semmoisia kikkakolmosia, että millä se saadaan paremmin toimii. No ei nyt semmoisia erityisiä. Että siihen on enemmän sinne maalle on se tietty resepti ja enemmän se on, siihen nyt on varmaan jokaisella oma mielipide, mutta niin me ainakin se todettiin, siihen on tavallaan se tietty kaava sinne maaradalle ja se on sitten, on ne tietyt eroavaisuudet, kun mennään sinne asfaltille. Että nyt haettiin, tehtiin edellistä matala ja yrittiin kaikki tavarat saada mahdollisimman matalalle ja haettiin sitä ajettavuutta. Kyllä. Ja sitten tietysti oli paljon jäykempi alusta, että sillä nyt oli joka nurkassa kynätoloppa. Ja nyt meillä ei ole yhtään kynätoloppaa. Niin, että nyt mennään ihan, tulee kynkät ja putki-iskari. Ja niin aivan. Joo. Joku voisi kyllä vaikka aloittaa hänellä työvaatesponsoroinnilla, kun alkaa näyttää niin pulsulle saatana, kun ei ole ehjää vaatteita. Kaikki on mennyt tähän harrastukseen. Niin, ei ole varaa ostaa edes vaatteita. Ei ole vaatteisiin varaa. Kyllä, mutta siellä olisi vähän säätö. Joo, Hautalahti lähetti tommosia linkkikorvia. Nämä on kyllä hirveän iso, että tommoseen autoon voi näin laittaa. Kartaanin miehillä tietysti kaikki on vähän suurempaa. No tästä nyt varmaan tekee 2 viiattia per kappale, että ei tarvita varmaan näin jällyjä säätöjä. Joo. Mutta niin, nyt on hyvät korvakkeet ja tarvii itse alkaa leipomaan. Säästää taas monta tuntia. No se on ihan totta, että aikaa hermoita. Niin. Hautalahelta tuli korvakkeet ja joo. Katsotaan, jos saataisiin niitä sitten istutettua mahdollisesti paikalle. Kyllä. Mutta hyvällä mallilla tää kyllä nyt on silleen. On ollut juhlava tehdä, kun se on puhas. Niin. Ei sitä mihinkään pääse, on se niin helppoa, että ei tarvitse sillä lamaille laikalla ajaa joka ilta. No se on kyllä joo, että niin ihan totta, että kyllä se on. Ja itse asiassa tuli mieleen näistä yhteistyökumppaneista, niin turvakaaretkin on tulossa. Sain tehtyä diilin niin sanotusti, että aikaisempiin autoihin, niin kuin Impiinkin tein itse silloin taitoin putket. Joo. Mutta nyt päästään niin helpolla, että tulee valmiiksi taitetut putket. Laitetaan vaan itse kasataan ja hitsataan, että turvakaari.fi tekee meille valmiit kaaret. Että kyllä.
iso kiitos kyllä sinnekin päin. Kyllä. Ja Säästämme siinäkin taas monta tuntia. Joo. Ja sitten kattelin tuolla hyllyssä, että tuuninkaupaltakin oli tullut pakettia. Joo, tuuninkaupalta tuli useampi paketti. Niin. Joo, niin Marko lähti taas mukaan kanssa, että tuuninkaupan kautta otettiin sitten alustatavarat, vaikka oli nyt erilaiset kuin viimeksi, mutta Marko laittoi viesti, että ilmoita minkälaiset sä tarvit, että hän kahtelee. Ja sitten Markon kanssa kateltiin, tai mä kahtelin ne silloin ja sitten laitoin viestille. Ja sitten Marko laittoi, että joo mä kahtelen niitä ja sitten yksi perjantai tuli viesti, että moro, että mä laitoin sulle postia tulemaan. niin. Tuo on kyllä ilo tehdä yhteistyötä semmoisen kanssa, joiden kanssa se toimii molemminpuolisen yhteistyö. Kyllä. Se on tärkeitä juttuja näissä. On. Yhteistyökumppanit tosiaan. Kyllä. Näillä teräsmyynnillä löytyy nettikauppa. Joo, ja löytyy Hautalahdelta hautalahti.fi, olisikohan se ollut. Kyllä. Ja onkaan se teräsmyynti.com vai fi. Kuitenkin kaikki ne on näitä ja tunnikaupalta löytyy kyllä myös. Että kyllä. Erittäin helppo tilata. Että. Joo, itsekin tutustunut niihin osaan. Kyllä se toimii ja helppo tilailla, mutta ei muuta käykää siellä katsomassa, jos tarvetta on moiselle. Juu, mutta ei mitään. Lähdetään tästä jatkamaan.